Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Tervetuloa seuraamaan joukkue frisbeegolfin SM-kisoja 2021. Kisathan pelataan täällä Siilinjärven Tarinalaaksossa. Tässä on 4 kierrosta heitetty, tai 3 tätä ennen. Ne on heitetty tuolla uudella ja myöskin vanhalla radalla. Ja selostamosta tuttuun tapaan löytyy Mikko Hakulinen ja Janne Hirsimäki. Morjesta, morjesta. Ja tässä nähdäänkin, ketä meidän kortista tänään löytyy. Eli Vuorelan Veikot, Veeti Järvinen, Juuso Herranen, Jesse Nieminen ja Niklas Anttila. Fore Turku, Lenni Kemppainen, Topias Jokinen, Severi Saminiemi ja Joonas Aalto. Tutun näköisiä kavereita viime vuodeltakin. Joo, ei ole tainnut paljon naamat vaihdella siellä. Molemmissa joukkueissa on yksi kaveri vaihtunut ja muuten on samat joukkueet kuin viime vuonna, mutta Foren porukka oli vain 7K nimissä. Kyllä, ja siinä nähdään nyt top 10. Fore pitää siellä 6 heiton johtoa itsellään, mutta vielä kaikki on mahdollista. Pelimuotonahan tänään on Modified Alternate Best Shot, ja mitä se, Janne, tarkoittaa? Se on käytännössä joukkue Best Shotia. Eli toinen pareista on nimetty parilliseksi, toinen parittomaksi, parittoman väylän avaajiksi. Siinä heitetään molemmat kummatkin parista heittää, paremmasta jatketaan ja sitten taas toinen pareista jatkaa siitä eteenpäin. Vuorotellen mennään pareittain. Parissa joukkue saa itse valita, mistä jatkuu. Tämä on semmoinen hyvän miehen peli, hyvän mielen pelimuoto. Kyllä, lähdetään tsekkaamaan, mitä sitten käytännössä täällä tarkoittaa, kun aloitetaan väylältä 1,90 metriä par 3 ja tuommoiseen viettävään alamäkeen lähdetään availemaan. No niin, eli frisbeegolfin joukkue SM:n viimeinen kierros. Ja ensimmäisenä tiillä Fore Turku ja Joonas Aalto, yhteistulos miinus 53. Mönkkösen Janne tuossa kuuluttamassa oli itse viime vuonna siinä Vuorella Veikkojen hopeajoukkuessa, ja hän on semmoinen Siilinjärven monitalentti, tekee mitä tahansa urheilulajia ja järkkää frisbeegolfin parissa paljon asioita. Mä en ole itse heittänyt tällä radalla koskaan, hauska nähdä kyllä minkä näköinen rata tää muutenkin on. Ja samasta seuraavaisena sitten Severi Saviniin. Joo, tästä me puhuttiinkin tuossa alkuun, että ei ole kumpikaan käynyt tätä pelaamassa, että ollaan itsekin vähän nyt noviseja, ihmetellään millainen rata tää uusi rata on. Melko tuuliselta keli tuntuu ja huomasin, että tuossa Mönkkösen ääni kuului catchcamiin asti. Että no niin, siihen Severi tiputti. Ensimmäinen jää Joonakselta vähän vajaaksi. Yhteistulossa miinus 47, Vuorelan Veikot ja heittää Juuso Herranen. Eikä tässä on nyt tämä pari taistelee tavallaan tuota toista paria vastaan tässä T-padillä, eli avaavat aina kaikki parittamat väylät ja sitten kaverit jatkaa siitä aina korjaasti best shotina koko ajan. Tuosta on vielä helppo mennä tolla lailla noitten puitten yli, mutta sitten siinä vaiheessa kun... Ja sitten samasta seurasta Niklas Anttila. Siellä on sitten mammonmestareita joukkueen mammonmestaria löytyy myös tästä joukkueesta sitten pari kappaletta. Ja tosiaan tästä pääsee näitten puitten yli vielä ihan mukavasti, mutta mitä korkeammaksi noi puut tulee menemään tässä vuosien varrella, niin sitä korkeampaa hysseä joutuu heittämään ja kiekko tulee aika lailla jyrkästi tuohon rinteeseen, niin muuttuu aika isosti tuon väylän. Väylän luonne. Jahan nyt mittaillaan tarkasti, kumpi jatkaa. Joo, no, se on varmaan jo tossa kohtaa vähän enemmän vitsiä. Että... Mä veikkaan kanssa. Siellä voi olla pojilla jotain tämmösiä... No yleensä se on pari golfissa, kun pelataan vaan kahdestaan, niin... Siellä on tämmösiä henkilökohtaisia birdejä, eli... Jos avaat paremmin kuin sun oma paris, niin... Sit jos sä pääset itse saat laitettua siitä birdin sisään, niin lasketaan semmoinen vähän semmoinen sivupeli kaverin kanssa, että... Henkkoht birdejä lasketaan siinä kohtaa, että kumpi on saanut enemmän henkilökohtaisia. Mä luulen, että tuossa saattoi olla jotain semmoista. Toki se ei tässä päde, kun kaveri jatkaa, toinen pari jatkaa.
Sitten väylä 2, 88 metriä, par 3, ja niin kuin kuvastakin näkyy, niin todella jyrkkään alamäkeen lähdetään heittämään. Tässä on varmaan, sanotaanko, että ihan millainen heitto on millaisella kiekolla vaan mahdollinen. Nyt niin kuin, saas nähdä, miten jätkät tämän pelaa. Mä oon nähnyt tämän videolla tämän väylän aikaisemmin ja miettinyt just, että mielenkiintoista olisi lähteä heittämään. Joko heittää semmoisen korkean, joka feidaa sieltä sit ylhäältä alas, tai sitten heittää ihan vaan surutta suoraan kohti koria. Et jännä nähdä, miten kaverit lähtee vetämään. Siellä on jotain firebirdia tai muuta vastaavaa. No ei ehkä firea, mutta vakaata väylän driveria. Ja nyt jätin kyllä oksiin vasemmalle. Olisiko tuuli vähän painanut? Sitten lähti pikkasen vähän vasempaan, lähti se linja. Sekin jäi vähän kauas. Joo, kyllä siinä vielä pieni putti jäi kuitenkin. Näköjään aika paljon tätä kämmentä nyt suositaan tähän. Joo, siinä on varmaan vähän tuo oikean puolen puuton siinä edessä, ettei pääse heittämään ihan noin jyrkkää linjaa tonne oikealle. Tässä kun olisi kamera pikkasen enemmän takana eikä sivussa, niin näette, että no tässä sen näkee, että tuossa on puita tuossa oikeassa reunassa, niin sinne on tosi vaikea lähteä heittämään tuommoista korkeata hysseä. Et jos sä lähdet heittämään suoraan kohti koria, niin se helposti lähtee sitten liitelemään ja menee liian pitkäksi, mutta sitten kun heität tuommoisen feidaavan hysse jommalta kummalta puolelta, niin yleensä se mittaa ainakin oikein. Sitten oot sivuttaissuunnassa vaan vähän vinossa. Mut toki on varmaan semmonen väylä tosiaan, niin kuin edelliselläkin sanoit, että tässäkin sama homma, että kun nuo puut tosta kasvaa, niin se väylän muoto sitten muuttuu siinä kohtaa. Varmasti joo. Ei tee jotta kovin vaikea kyllä on. Sieltä jää vielä haaraputti Severille ja saako Joonas paikattua? Ei ollut vielä putti kunnossa tällä rundilla. Ei ollut. Siinä saatiin nyt yläraata ja sitten ala tolppaan osuma. Sieltä saadaan heitto kiinni. Mulla on paljon lähempänä oltiin jo tuossa kohtaa. Hyvä, kun nähdään tuossa tilanne. Siellä on tällä hetkellä tosiaan siinä kolmen kärki on, voidaan käytännössä sanoa, että on sama kuin viime vuonnakin lopputulokset oli. Eli siellä oli 7K kärjessä vuorella veikot kakkosena ja sitten oli ollut kolmosena. Väylä 3, par 4, 179 metriä. Ja tossa näitte noi koivut tossa keskeltä, että ne on mahdollisuus pitkällä hyssellä kiertää oikealla tai sitten tosta ihan suoraan, josta pikkasen ylikääntävää heittoa, jos haetaan ihan pisintä heittoa sitten. Mä tykkään tuommoisesta väylästä, että siihen on jätetty keskelle nuo koivut, kunhan vaan pysyvät hengissä. Et se pistää kuitenkin vähän ajatusta siihen driveen, että sä et voi vaan riipasta menemään ihan mitä sattuu, vaan sun täytyy valita, että sä lähdet vasemmalta semmoisella ylikääntävällä, tai sit sä lähdet oikealta selkeästi hyssellä, jolloin sä vähän uhraat siitä pituutta, mutta se on vähän ehkä helpompi monille se heitto. Siinä Nikellä näyttää olevan DD3 kädessä. No Nikke näyttää nyt tän ylikääntävän. Näyttäis, että nyt tullaan pitkälle. Tuo oli hieno. Hienosti pakotettu se siihen antsaan, että se lähti flippaamaan. Ja tuolla lailla hienosti. Toi on jotenkin niin hieno heitto. Se vaan niinku veistää ton väylän ihan uuteen uskoon. Oikeata laitaa ja pistetään liitämään tonne oikeeseen. Ja vasenta laitaa pistetään liitämään oikeeseen. Samalla kuin Joonas, mutta vähän flippasi vähän yli.
Joo, toi Niklaksen heitosta näki, että mentiin pitkälle, kun kameramieskin joutui kääntymään kokonaan ympäri, että ei ollut ihan odottanut, että noin pitkälle tulee avaus. Kyllä. Noin, otta. Pojat heittänyt jo puolentoista päivää kolme kierrosta ennen tätä. Nämä ensimmäinen vikapelimuoto on tätä joukkue best shotia, ja siinä tulee paljon vähemmän heittoja per henkilö, mutta tuolla oli ilmeisesti 30 astetta koko ajan, ja tämäkin rata on hiekkamontossa. Voisin kuvitella, että se on aika lämmin ollut tuo keli, että näkee tuosta, että tuommoisia pieniä virheitä, oikein aika helppo virhe, minkä Severi tuossa teki, että drive ihan pikkasen vaan vinossa, ja niitä nyt helposti lipsahtelee tuohon. Mielenkiintoisin tulee olekin seurata, että kummalla tulee vähemmän tuommoisia, koska mä väitän, että molemmille tulee tässä vaiheessa viikonloppuun jo tuommoisia virheitä. Joo, se on kyllä ihan totta, että toi helle varmasti on ollut oma haasteensa tuolla hiekkamontossa, kun pelaillaan. Toi on makea toi avaus tällä väylällä, niin kuin näitte tuossa, että siinä on ihan hienoja paikkoja. Tuossa jopa vähän pääsee näköjään yrittääkin. Toi taisi olla se Niklaksen avaus, mistä sit jatkettiin toi, niin tuota, vähän pääsee yrittää sit jo birdiä, mutta tota... Sillä lailla aika loppujen lopuksi aika tylsäkin väylä, jos tuon väylän avauksen onnistuu, heittää lähärin tuohon ja saa siitä sitten helpon birdin. Avaus on oikeastaan se kriittisin, siinä täytyy ottaa mittaa pikkasen tuohon. Väylä 4, 231 metriä, par 4. Ja tässä alussahan väylä taittelee tonne oikealle päin. Ja sitten tälleen loivasti. Loivasti, jos avaus tulee tarpeeksi oikein, niin sitten saa heittää pikkasen tonne vasempaan päin. Nyt täytyy saada semmonen ylikääntävä heitto sieltä. Ja näytti olevan vähän tuulinen keli, että... Näyttäisi olevan sellainen antsaheittäjä unelma. Huomasitteko muuten tuossa Eeti heitti friction glove kädessä, olisiko sitten grippiongelmia kaverilla ollut pikkasen. Kitka hansikas, jota yleensä käytetään talvisin tai märällä kelillä. Hienoisesti sanoisin, että tällä radalla on vuorella veikoilla kyllä ehdottomasti etulyöntiasema, koska tämä on heidän kotirata ainakin suurimmalle osalle. Ja nyt ehkä ihan kotirata nykyään, Nieminen asuu Kuopiossa, mutta täältä suunnalta kuitenkin pojat on. Katos kokonaan kiekko. Joo, tosiaan tossa kun puhuit jossain kohtaa tuossa, että sama kärkikolmikko kuin viime vuonna. Ja viime vuonna tosiaan 7K voitti tämän joukkueen SM. Ja nyt tänä vuonna täällä onkin Fore mukana. Mitäs siellä Turussa oikein tapahtuu? Turussa on ollut jo, nyt mä en sano kuinka tarkkaa, kuinka monta vuotta, mutta pari vuotta ainakin on Fore. Toinen iso seura aloittanut toimintansa ja pyörittää pääasiassa tuota Aninkaisten frisbeegolf-rataa, jossa Pro Touriakin pelattiin. Heillä on hyvä meininki siellä, aktiivisia jäseniä, maksullinen rata, joka tuo sitten radalle hyvää. Ja he lähesty sitten tuota nuoria pelaajia tälle kaudelle ehdotuksella, että haluavat lähteä tukemaan sitä toimintaa. Ja tuota, ymmärtääkseni heillä on aika hyvä sopimus näille kilpaileville junioreille, niin, tai junioreille, junior nuorille aikuisille. Niin. Sitten sinne on aika moinen määrä porukkaa lähtenyt mukaan sinne. Nyt Juusolla vähän flippas yli oikealle puihin, joo. Nikke kuitenkin käy paikkaamassa. Jaksaa tulla hyvin puiden yli. Viimeinen koivu ja kunnon rollit. Ai, se oli kyllä hyvällä paikoilla. Joo. Ja kun on jättänyt tommosen ilkeän koivun siihen. Vähän huonoa tuureekin.
hyvä, niin... Kyllä siitä vielä jonkunmoinen putti jää. Joo, se rollas sen verran kauemmas. Ja tommonen pieni, rollas... pieni ylämäki. Joo, no sitten tulee Niemisen Jesse ja maailman mestari laittaa pönttöä, eikö vaan. Ei laittanut. Kummatkin alarauta. Tää on semmonen hyvän mielen pelimuoto tosiaan, että siinä heitellään vaan koko ajan paremmasta jatketaan ja... Mut sitten siinä jännästi tuota siinä kohtaa, kun kaveri pistää ohi, niin siihen palataan siihen, että ei vitsi, että tuota... Nyt mun pitäisi muuten laittaa sisään, koska kaverikin laittoi sisään. Niin, se niinku, paineen siirto. Niin, se tulee lyö niinku, just näin. Joo, se just se näin. Niinku, lyö tuota niinku märkärätti naama, että ai vitsi muuten, tässä on ollut ihan hauskaa pelailla, mutta nyt sitten napsahtaa. Ja sitten suurilla osalla väylillä, siis tässä on niinku ehdottomasti vaikein tässä pelimuodossa on se, että sulla tulee tosi vähän heittoa. Sun pitäisi joka ikinen heitto, minkä sä henkilökohtaisesti heität, pitäisi melkein onnistua. Koska tossakin äsken Joonas kävi vaan nostamassa putin sisään ja sitten avaa seuraavalla, niin siis sit tulee todella vähän heittoa. Väylä 5, 78 metriä, par 3, aika jyrkästi oikealle kääntävä väylä. Tässä varmasti suurimmalta osalta nähdään kämmen avauksia. Pois lukee Lenni, Lenni painaa sille vasurilla. Joo, tosiaan heittää vasurilla, niin saa siellä hysseä painettua. Jännä, ettei tohon... Jaa, niin tästä pääsee vieläkin vähän yli. Selvä, noniin. Väylää pitkin olisi ollut. Näyttää aika kaposelta tuo väli, että siinä on pienikin virheen mahdollisuus, niin tuota sit oot tuolla mettässä, mutta tällä hetkellä pääsee vielä helposti tuota yli, kunnes vähän puut kasvaa tässä. Kehityskelpoinen rata. Joo, tää on ihan mielenkiintoista nähdä tuossa muutaman vuoden päästä tosiaan, kun noin puut on kasvaa tosta, niin tästä voi tulla erittäinkin, tai muuttuu tosi paljon tää rata. Mä oon Millis. Millis. Niklas on vissiin pelannut täällä muutama rundin, näki heti, että ne on siellä. Vähän löysän näköinen oli kädestä lähtien. Tuommoisessa heitossa nimenomaan näkyy vähän se turnausväsymys. Tulee tämmöisiä tavallaan niin kuin maltillisten heittojen voiman säätelyssä tulee niitä ongelmia. Sen verran on nyt toinen drive, mikä meni ihan selkeästi viikkoon. No niin, sieltä tuli analyysi. Siellä voisi olla jotain birdie bagia tai muuta vastaavaa. Voisi kokeilla tossa kohtaa. Jos tuntuu, ettei rimmistä saa edes kiinni. Vähän jäi pojat sisäkurviin tosiaan nyt. Siitä nyt ei ole enää muuta kuin juureen vaan heittoa ottaa sitä kolmosta. Että... No kyllä se aika milli on se Nike-avaus tullut. Sillain kuitenkin tossa niin kuin besti pelimuodossa, niin siinä kun tossa toinen jo sai aika lähelle, niin melkein jopa vähän rohkeammin olisin lähtenyt kokeilee siinä topiaksena, että olisi voinut kokeilla pönttöä vähän rohkeampaa heittoa, koska paremmasta kuitenkin jatketaan. Huuhkana. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Valitse uusi Huuhkana. Siinä on potkua. Kotipizzasta. Väylä 6, 87 metriä, par 3, alamäkeä heitellään ja täältä löytyy hienosti kivireunustoin. Ei tuossa saarta kuitenkaan varmaan. Ei ole saari ja siinä on aika hyvä, tuossa takana toi nousee mäki, niin se pysäyttää vielä kiekot. Tässäkin voi näyttää sitä putteria lähdetään heittelemään sinne.
takamäkeä, kun saa tössähtämään, niin siinä on aika hyvät birdie chanssit. Jännänmallinen heitto. Vähän tämmönen stallaava, että heittää tonne taivaalle. Jos heitä tosiaan reilusti pitkäksi, niin sit siitä jää 10 puttia kyllä helposti. Niin... Onkin jännä nähdä, miten Jesse painaa tämän forelle. Onko siellä vasemmalla joku reikä? On siellä näkyy. No, siellä jo. Tuossa keskellä vaan noin puut edessä. Noin. Joo, toikin muuttuu kovasti tuo väylä, jos kun tuo keskipuska tuosta kasvaa, niin siitä tulee semmoinen... Se on itse asiassa aika hauska heitto sillä, että se heitetään kovalla spinnillä se kiekko sinne ilmaan, ja se vähän niinku putoo niinku vaan hissinä alas sieltä. Se on aika... Aika erikoisempi heitto, mutta... Hyvin samannäköinen. Siis samalla alueellahan tuo melkein sijaitsee kuin se toinenkin rata, mitä on pelannut tarinalaaksossa. Niin samanlaista maastoa. Mukava, että sieltä löytyy tämmönen toinenkin pläntti. Niin vähän vaihtelua tuohon heittelyyn sielläkin päin. Ja nyt jo feidi. Hyvän näköinen. Viimeinen puu, mutta se on varmaan 4 metrissä. Hieno heitto lennillä. Joo, hyvin tuli kuitenkin siihen sivuun. Siitä on hyvä puttaa. Täältä joudutaan vähän mäestä puttaamaan. Joo, taisi tuuli tehdä siinä tepposet. Mä katsoin heti jo heiton jälkeen, että se vähän niinku lähti sellainen nousevana laakana niin sanotusti. Mikke siinä heti kattokin sen jälkeen, että mistä se tuuli. Pahin vihollinen spinniputille, mikä mulla on, niin oikea etutuuli. Sama kuin vähän tuossa tilanteessa Nikelläkin, että kiekon pohja näkyy suoraan sinne tuuleen. Ei muutoksia kärjessä. 4-4 eroa. Sitten siellä on Talintalla ja on lähellä Oulua. Haluukohan Nikke tämän putterin mukaan? No siinä ei nyt mikään kumin startti ole forelta ollut. Väylä 7-93 par 3 on tää väylä. Saavutaan tänne metsän siimekseen. Se pikkasen taittelee tonne vasemmalle. Tossa voi semmoista loivaa hysseä tai sitten suoraa heittoa, mikä feidailee sinne korille. Loistava väylä tällä tässä kohtaa kisaa, että epätarkkuus hiipii tuohon heittoon joka suunnasta, niin sitten pitäisi osua tähän ekaan käppiin ja huomasi, että se kulmapuukin oli suojattu sieltä, että siihen aika usein osutaan. Tarkkoja heittoja olisi syytä saada, nyt näyttää pahalta. Ei osunut, just jakso pitää. Just sieltä ja... No noin. Niin. Että näillä väylillä... Juu, ja näillä väylillä tulee kyllä ero siinä kohtaa. Tossa kohtaa näyttää, että se vielä osuisi tuohon, mutta vielä jakso suora. Näillä väylillä tulee nimenomaan ero, että jos sulla on heitto jiirissä tai ei ole jiirissä, niin näillä tämmöisillä väylillä tulee ero. Ei niillä avoimilla par nelosilla, missä heitetään vaan pitkä avaus ja jotenkin eteenpäin ja siitä helppo pöydi kaikille. Joo, toi oli hieno heitto Nikeltä. Se tippui just ennen siinä korjaa ja näki, miten se pysäytti. Ei paljon skippejä tullut. 3. severilta tämmönen. Toki tässä nyt on muutkin tehnyt virheitä tämmöisiä veriä tässä poimissa sen enempää, mutta huomioina vaan, että ihan selkeästi Severillä, mitä on tottunut näkemään, Severillä on tosi tarkat drivet, mihin ne lähtee tuosta suoraan tiiltä, niin nyt on tämmöistä pientä epätarkkuutta vasemmalle tai oikealle. Joo, kyllä siinä just mietitään, että tällä on ollut se 30 astetta lämmintä ja tää on nyt toinen kierros samaan päivään, niin ihan varmaan, ui kun tuli läheltä, ihan varmaan se vaikuttaa peliin. Hyvä haku oli lenniltä. Joo, ja mä en ole vielä koskaan nähnyt, kukaan käyttää kesäisen Friction Glovea, mutta Veeti tosiaan nyt on päättänyt käyttää. Ja
Sen kanssa täytyy opetella, se grippi on vähän erilainen, pitävä, mutta se on vähän erilainen. Nyt kaventuu. Taas yhdellä. Joo, kyllä se ei ole enää kolmen heiton ero siinä. Väylä 890 metriä, par kolmonen. Siinä oli alussa mandopuu tuossa oikealla ja sen jälkeen se alkaa aika jyrkästi taittelee tonne oikeaan. Ja nyt kun tuolla näette tuommoista keltaista nauhaa menee ympäri ämpäri, niin sillä ei ole mitään merkitystä näille meidän pelaajille. Tuolla on ollut suunnistushommia, niin niitä varten noin nauhat kulkee. Ei tarvitse ihmetellä. Just mietin, että olisi kiva ollut heittää ja nähdä tämä, miten jyrkkä tämä väylä oikeasti on. Tuosta videosta saa tietyn käsityksen, että miten korkea tuohon pitää heittää. Ja Veeti lähti tosiaan heittää aika korkeata putteriheittoa tuossa, että se on vissiin aika jyrkkä, 90 astetta. On se tosi jyrkkä, koska Jessekin paino on korkea, mutta ihan liian vakaalla kiekolla ja nappasi vielä tuonne vasempaan reunaan. Antsa kulma jäi kotiin. Varmaan tietää kyllä, millä kiekolla haluaa heittää. Kyllä nämä on varmaan testattu näin, mutta Antsa jäi kotiin. Siellä on puita kyllä. Se ei ole hirveän iso väli, mihin pitää osua tossa. Tässä kun joskus joku mietti, että miksi pitää Antsa heittoa osata, kun on Forekin, niin tämmöisellä väylällä esimerkiksi mennään ihan pikkasen ensin eteenpäin sitten jyrkästi pitkälle oikealle. Se on aivan mahdoton heittää sinne Forella, niin kuin näette, ei kukaan heitä sinne Fore heittoa, vaan se liitelee se kiekko paremmin, kun sä saat sen oikeassa kulmassa. Siitä pääsi molemmat hakemaan ihan hyvin, mutta niin pitkällä oltiin, että ei mitään mainittavaa. Mikel on paikka. Oi. Kyllä siinä aika pitkälle jäi kummatkin ja katsotaan täältä. No, sinne korin päälle. Tulee niin korkea. Kyllä se kulma taitaa olla tosiaan aika jyrkkä. Ei siinä nyt kumpikaan ei päässyt lähellekään korja. Mainittakoon, että tässä pelimuodossa jää noita minejä eniten tonne maahan, koska sä itse ensin merkkaat sen ja sitten sä käyt ensin heittämässä siitä, jos sulla ei mene sisään tai yleensäkään ei, kun se drivea heitetään, niin kaveri tulee siihen heittää. Sitten kun ei ole itse laittanut sitä miniä sen jälkimmäinen, että se mini jää aika usein sinne. Sinä näet, niin otaksä tän ja semmoinen hämmennyksen tilanne. Väylä 9, 87 metriä, par 3. Taas lievästi vasempaan täällä lopussa taittaa. Tää on varmaan näille jätkille midari. Midari heittoa. Tuolla on kyllä aukko tossa oikealla, että sieltä voi vähän isompaakin hysseä sinne hakea. Katsotaan, pelaako jätkät sitä vai pelataanko suoraan tosta. Veikkaan, että pelaa tuota isompaa käppiä, että enemmänkin nimenomaan se suora, niin luulen, että he jättävät sen omaan arvoonsa, että pelataan isommilla prosenteilla, tuohon käppi osuu helpommin. Tuo niin kuin heittona sieltä oikean kautta ei ole kovin paljon vaikeamman näköinen, että mieluummin jopa helpompi. Perushyys se heittää sinne. No nikki lähtee näköjään. Oli PD kädessä. Siellä oli paikallisreitti. Selkeästi skoutattu. Severi taistelee edelleenkin näköjään Gripin kanssa. Joo. Se voi olla, että selittyy noi epätarkkuudet myös sillä, että jos et sä ihan luota siihen Grippiin, tuntuu vähän oudolta, niin sitten se ajatus lipsahtaa siitä itse heiton suorittamisesta, mitä pitäisi miettiä, sitä lentoa ja kulmaa niin siihen Grippiin. Ja silloin on tosi vaikea keskittyä siihen heittoon kunnolla. Tästään kehkeytyy mielenkiintoinen kisa. Kavereilla rupeaa lipsumaan, että kelit on kyllä vähän hankalat, vaikka mukava onkin tommosessa kelissä pelata. Että onkohan siellä ollut vielä öttiäisiä kuinka paljon. Joo, siinä nyt tuntuu, että
Ero koko ajan kaventuu ja ainakin sen ikän heitto tuli tuohon, olisiko tullut jopa 5-6 metriä. Aika lähellä ollaan sitä pöydiä taas siellä hakemassa. Tuo rohkeasti yrittää sisään. Korkeana lähti, ei ole. Mut lähti hakemaan, just näin. On siihen pieni putti jäänyt vielä. Ei se, se näytti pidemmältä tuolta. Siellä on joku laajakuva linssi. Kyllä sieltä ne otetaan. Ne on nyt tosiaan vuorolla veikolla. Joo, ei oo enää kaksi. Siinä on kuitenkin vuorolla veikolla toi -7 ollut tää kierros. Ja Forella on ollut nyt vähän hiljaisempaa, -3. Kun lähdetään tälle etukympin viimeiselle väylälle, 178 metriä, -4. Niin kun tästä drone-kuvasta näette, niin tää kapenee tää väylä. Pitkä avaus, täytyy suora avaus saada, mut siinä on riskiä sitten, että kun lähtee hakemaan, niin sitten tarkkuus katoaa siellä lopussa. Saas nähdä, tuleeko sijoitusheittoja vaan tohon keskelle. Nyt näyttäisi todella hyvältä. Tämä oli kyllä niin makeasti hallittu tuo kiekko. Tosi taitava pitkä hyserflippi ja ihan keskellä. Ei flipannut hetkeksikään liikaa yli, vaan ihan täydellinen sijoitus. Ja varmaankin näyttäisi nopeasti tuota väylää, kun katsoo niin järkevimmät peliltä, että tuota pidemmälle ei kannata lähteä, koska Eagleen ei ole mitään saumaa tämän hetken heittäjien kädellä. Ja sen sijaan, että Birdin kun tästä ottaa, niin ottaa taas sitten kaveri, jos kaverit ei onnistu, niin ottaa taas pari ja yhden eroon siinä ainakin. Huomattavaa tuossa muuten äskeisessä tulosluettelossa oli, että Deep in the Forest, toinen paikallinen Kuopiosta seura, niin he oli 9-9 jälkeen, että sieltä tullaan kovaa kanssa. Leveä rimmistä pojat heittää. Mun mielestä se ensimmäinen oli jopa midari. Ei olleen ihan väärin nähnyt. Lenni tuli kyllä hyvin, mutta ihan selkeästi huomasitteko siinä se lentorataeron, että tossa olisi voinut käydä todella pahasti, että se oli korkea. Siellä ylhäällä olisi osunut puuhun, niin se oltaisiin oltu tosi sivussa ja paljon. Kun taas sit se ensimmäinen oli todella hyvin hallittu keskeltä väylää. Topias yritti tuossa varmaan flipauttaa enemmän. Lähti ihan milli vasemmalle ei flipannut sitten niin miten halusi. Että siinäkin oli hyvin pieni virhe. Näytti tosi huonolta heitolta, mutta se oli oikeasti aika pieni virhe, mikä hän tuossa teki. Et lopputulos oli vähän heikko. Joo, tämä on kyllä niin optimi paikassa. Jos tästä tehtäis opetusvideo, niin näin tää väylä pelattais. No ei ehkä tuo heitto. Ei ihka tota, mutta... No, mutta senkin tuli ihan hyvin. Joo. Tarpeeksi hyvä tuohon maisemaan. Siellä vähän muka tuulee, kun ei yhtään heilu oksat eikä mitään. No vähän tuolla ylhäällä pikkasen, mutta... Mä oon tämmösistä suorista putteriheitoista sanonut, että mä otan midari nikellä kädessä. En tiedä ihan varmaan. Oho. Hello. Varmaan lähti Nikki hakemaan semmoista tosi ylivakaata, että se tekee pienen ässän siihen, että siinä oli ilmeisesti se ensimmäinen käppi, mihin... Siinä on vähän niin kuin enemmän tilaa siinä ilmassa heittää tommonen ässä, mutta eipä ihan osunut. Siinä on sen verran jatko, että just meni sen puun ohitse. Mutta tässäkin nähdään, se on hiukan tuolla oikeassa laidassa, niin kyllä se heitto muuttuu taas tässäkin kohtaa. Oli hyvä. Joo, just noin. Elikin joutuu vähän leikkaamaan sitä. Näin on. Vähän tuu. Let's go, boy. Joo, se meni ohi. Se oli rehellinen missaus. Sitten yhtäkkiä hyvän mielen pelistä tuleekin pakko laittaa sisään peli. No. Hyvä, Jesse. Yes.
se painaa sen. Tonni monni. Jessellä on semmoinen fundraiser-kiekkokin, missä on tuota, hänen lempinimensä saa olla jo monta vuotta Monni. Siinä on semmoinen kiukkusen näköinen tai veikeän näköinen Monni siinä kiekossa. Kyllä, taitaa olla kuuluisen Käntsin suunnittelemaan logo. Mm-hmm. Tässä nähdään top 10. Kyllä siellä nyt otetaan Forea aika kovaa vauhtia kiinni. 4 otettu ekalla 10 väylällä. Deep in the Forest näköjään missas sen viimeisen, eli ei ollut helppo heillekään. Että siellä on vissiin tullut pieniä virheitä, mutta 9 alle ja talintalla, että 8 alle. Mielenkiintoiset asetelmat. Kyllä, kyllä. Saas nähdä, mitä tästä vielä kehkeytyy. Ei mitään, laita kanavatilauksia ja tykkää tästä videosta. Kohta pääsetkin sitten takaisin pariin.